Sitten toisaalta taas mua ehkä kiinnostaa, jos lähtee ulkomaille reissuun, niin se kiinnostaa enemmän köysikiipeilyt kuin polderoin. Tosin vaikka me nyt lähdetäänkin sinne Espanjaan kyllä polderoimaan kiipeilään. Siis se Skalminoksia mua kiinnostaisi mennä käymään. Joo, se on aika kova. Mä voin tässä kartata, että onko niinku... Mä oon teoriassa. Vähän riippuu varmaan omasta elämäntilanteesta siinä vaiheessa. Niin, onko elossa enää? Niin. Työtilanteesta nyt ehkä pääasiassa. Plus että se niinku autolla ajaminen Kaliforniassa, se tuntui sieltä niinku, että tätä varten autoja rakennetaan. Siellä kun ajaa jossain Sierra Nevadan sieltä ajaa niinku autiomaassa sillä, että aurinko laskee vuoriston taakse ja siellä tulee vaan semmoinen vaalea violetti kajo ja sitten näkyy tämmöiset hämmöiset. Se tuntui niinku olisi aina jonkun 70-luvun fantasiaelokuvan kulisseissa. Siellä on sitten semmoinen pimeä tie menee sinne aavikolle. Ja... Kyllä se on ihan autiolevan ihmisen maa muuten. On kyllä, paitsi San Francisco. Noniin. Noniin, joo. Noniin. Joo. Tuosta. Koma. Hyvä. Joo. Noniin. Se oli lähellä. Ois pitänyt pitää. Olis nyt pitänyt ne sormet koukkuun. Aika pelottavaa